Mä oon Sanni Isotalo ja opiskelen tällä hetkellä toista vuotta gradialla sähköasentajaksi. Tänä vuonna, tässä kuukausi sitten, mulla oli mahdollisuutena käydä Ivissalla työharjoittelussa semmoinen 6 viikon jakso. Siellä nämä kodinomistajat itse yritti ihan viimeiseen asti tehdä siellä sähköhommia, ja sen kyllä siellä sitten huomasikin, että jos meni johonkin taloon töihin, että oli ihan viimeinen keino vasta pyytää se sähköasentaja sinne paikalle, ja sen näköisiä virityksiäkin kyllä välillä löytyi. Mulla myös tarjottiin tästä mun työssäoppimispaikasta töitä, eli mulla on tällä hetkellä suunnitelmissa mun valmistumisen jälkeen lähteä ainakin 9 talveksi kokeilemaan sitten, että minkälaista olisi asua Ivissalla ihan silleen vakituisesti vähän pidemmänkin aikaa. Muuten tulevaisuuden suunnitelmat on nyt vielä aika auki, että voi olla, että jossain vaiheessa tekee mieli lähteä jatkokouluttautumaan, en tiedä vielä. Tällä hetkellä ei ole semmoinen olo, mutta kyllä tämä koulu takaa ihan siihenkin hyvät jatkokoulutusmahdollisuudet. Jos jossain vaiheessa tuntuu siltä, että haluaa ammattikorkeaseen tai yliopistoon, niin se on ihan mahdollista.